No niin, tehdään nyt vähän lyhyempi video, kun tässä on lämmittelemässä hevosta ja katsotaan liikahtaako tuossa se 700 kiloa vai ei. Niin nähdään vähän mitä se sanoo siitä kovemmasta painosta. Katsellaan kohta tuossa tarkemmin. Niin, kuvattahan nyt tämä reen vaihtokin tässä, jos otan vaan sieltä aisat irti ja katsotaan lähtökö. Siinä nyt on se 700 kiloa. Nyt on rautaluokki laitettu kanssa paikalle, niin arvelin tämän pistää sinne kilpailuihin. Joko on irti? Joo. Minä vien vähän eteenpäin, niin otan sitten toisestakin aisestakin. Hyvä. Siitä voit heittää reen yli, jos se mennään. Hyvin tällä onnistuu tämä. Ei tämä mikään ryöhä ja kuitenkaan tälleen käsitellä on, niin tämä on helppo. Helppo tässä vaiheella. Sekö on kiinni? Joo. No niin, hyvä. No niin, vedetähän tuosta. Äsken tultiin vauhdilla, että olisi kukakin, niin se tullut tuon mäen aasin. Katsotaan miten lähtekö vielä. Hienosti. Mahaton vetäjä. Äkkinäiseksi. Eihän teillä vetovastus ole ihan niin kovaa, mutta kulukoo kyllä herkästi. Ei voi kuin ihmetellä. Hyvä. Joo, vetästään vielä pikkupätkä, sitten me luovutetaan ja jatketaan traktorilla vettään takaisin, ettei mene liikassa. No niin. Mene vaan. Hienosti, hyvä. Hieno homma. No niin. Eiköhän se riitä meillä nytten tähän tämä homma. Niin se kun vaan osaa tuo irrotuksen tehdä, niin se silloin liikahtaa tämmönen paino. Ei tarvi enää. Hyvä. Siinä myös saadaan traktorilla projektoitua kuormassakin sivusta. Kyllä, nyt on testit tehty ja palauttaan asiaan. Voimaa tuntuisi olevan kuin Volvossa konsanna, niin kuin lippahatusta voi pian. Joo, palauttaa.